Katso sitä, löysin tämmösen. We might need these. Täällä olisi dildon jostain. Eiköhän se on Underline, oho. Adrenaline shot here. Weapon. Reloading. Reload. Oh, I need some help. Easy there, Fireball. Let's get shot. Ei, älkää työtäkö mua sinne. Vivi! Thanks. Easy. Let me. Don't worry, no way I'm gonna Ei tää let you toimi. hang it. Joo. Älkää unohtako you look mua. like a fool hanging there. Let me help you up. Varokee huumetella. Oikeesti. Bail your ass out of this mess. Eiks yhtä henkilöä saa nostettua ylös? Reloading. Onks niin vaikeeta? No tässä on vähän niinku Witchi. Damn, this stuff. Splitteri. Yksi HP. Ette sitten ammu mua. Jos sä ammut, niin mä kuristan sut. Hei, ei! Täälläkin on HP-päkki, mä voin I'm ottaa no sen nurse, kyllä oo. but you look pretty messed up. Moon is Siis, et sinä Spatio, sä jäät sinne. grim shit we got. Mun sniperi. Ei helvetti. Ei sopimus enää. Nyt sä jäät sinne. Perkele. Okei, tuu sisään. Get inside! Tuu nyt. Noin. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Derp. No niin, Hörpidö. tervehdys se kullekin, minä olen Spatio ja... Ensiksi me odotettiin pitkään tätä pelaamista. Puhuttiin koiran kebab-lihasta tai koiran maun lihasta ja jotain tämmöstä saisseja. Ja mä Sitten me unohdin laittaa mikin päälle. Nyt lopetat sen koiran lihasta, kebab-lihasta puhumisen. No, puhutaan maksusta sitten. Koira Maksan muuten maksalle velat. velat. No joo, tosiaan niin te katsojat, te näitte pienen koosteen mitä ykköskentässä näitte, mutta tosiaan hypätään suoraan kakkoseen, ei nyt jakseta vedellä kinkku. Ei, mä mitään, mä en painoa väärään nappia. Niin ja sitten mulla oli vielä sekin, että mä en saanut sitä Red Bull. Mä ostin tänään ensimmäistä kertaa Red Bull tämän pullon ja Pärisee. Hyvä kun peliaiko, mä sanon, hyvä kun enää aikoina saa. Joo, yksi pääsi ihan kunnon pärinöihin nähtävästi. Jonne! Passiiviset pärinät. Osaa puhua .fi. Massiivinen pärinä-editioni. Ei, pakko vähän revitellä, kun muutenkin on ollut niin feili. Tää koko aika on ollut pelkkää epäonnistumista ja somnajalamista. Paistipannu, muu paistipannu. Yes! Excuse me. Mun sniper. Excuse me. Tuplapistoita maakonkka mulle, kiitos. Meillä on kivat pingit sitten. Ei oo kiva. No jaa, Sampi ja niin. Halvatun sipuli. Pitääkö joku muu hostaa sitten? Älkää mua katsoo. Onko se sitten paroni, joka pitää tehdä? Mä vähän veikkaan, että se johtuu, tämä kaikki johtuu ehkä siitä, että kun mulla joskus alkaa pingit nousemaan itse. Vai kokeillaanko me nyt ihan vaan, että mitä tästä tulee? Sopii mulle. Kokeillaan, kippi se kolos elämämme munaus, nyt mentiin. Haluan kyllä... No. Tääkin Spation elämän suola. Noin. What the hell are you doing? Ai! Do not shoot me. Ai. Kattokaa nyt mitä... Tämä questional etikki saa meidän päämme ihan sekaisin. Saktio sekoilee. Coach, come on. Coach, come on. YOLO! Swag. Swag YOLO, värinä ES. Hashtag. Jees, Ei, on tuolla on save roomi, yritetään sinne mennä. En mä sinne rupea hyppäämään, hyppää sää vaan.
Oliks tää? Mitä nyt on? Niinku täältä me tultiin just täältä. Machetti. Mitä helvettiä? Miksi tää näyttää ihan samanlaiselta huoneelta, mistä me... Mene hissi. Koska täällä on hissi. Mene. Jääkää te läskit tänne näin. Ahaa! Säkäs! Hei näitä seinien läpi pystyy ampumaan ihan by the way. Hei, jos joku sanoo huonoista pingeistä, kattokaa uudelleen. No niin. No, nyt alkaa laskea. Hello! Minä luulin, että se olisi ollut paljon pahempaa, että oikein kunnon lessi. Ensiksi mä sanottiin, että ahaa, säkös, ja sitten olisi ollut heti 10. 10 metrin verta. Melee. Melee. Mistä minä tiedän sen? Pilleri! Jumun! Mun! Holy shit! Okay, shoot the shit out of him! En minä halua olla yksikään Okei, kyllä mä tiedän, että mä oon nainen, mutta en minä nyt noin ison körilän kanssa halua pitää hauskaa. Have you lost your mind? Cover me. Spatia, nyt sä kyllä mursit Nikin unelma. Ei minä! Hölmö! No, tässä kaikkia näitä. Sisälössiä! Blood for the blood god. Hei, kato taas! Iso silmä, iso veli katsoo. Iso silmä katsoo. Reloading here. Hei, Shoot me? meillä otettais pienet limpparit tästä nopeasti. Pienet Oi, limpparit, kylläkin. ihan muutama. Ainio. Paitsi on. Mitähän erityistä on noissa 3 alimmaisissa? Siis se täytyy olla jotain spesifiä. Paitsi sä tuskin saisit edes niitä pulloja auki, kun et saa omaa pulloskaan auki. We might need these. Mikäs tämä on? Tää näyttää aika heikolta. God is dead. Jumala on kuollut. Kunnioitusta. Nyt minä tiedän mikä miltä konttitavaroista tuntuu. Mä näen valoa. Vai, Lisää valoa. lisää kunnioitusta. Ei. Oi. 2 Ylhäällä on jotain. 1579 se oli. Tuolla. Kato ympärilläs. Et haluaisi nyt olla tässä huoneessa. Mikähän tuo numero on? Se oli En mä tiedä. 1579. Mut miksi se... Mitä mä tein? Ei! Kato nyt, kato mitä sä teit. Sori. Oh shit. Hyppää alas. Minä vaan. We got a rolling. No. Ei osu toinen. Kuoli. Adrenaline shot here. Ei se näkyy ne numerot, kun tää piti aktivoida. 1. Keep shooting! Nousaan ylös. 1-6. Yeah, that'll help. 1-6. Grabbing a pipe bomb. Ei täällä on paukkuja tän niitä ihmeitä. Ammo. Täällä on hirveesti Everyone grab some valittavaa. incendiary ammo. Minkä toi haluat? Mä haluun ton renkaan tuolta. Bonfire going. No. Muistakaa 1-6 tällä hetkellä. Joo. Katona. Pillereitä! Smokeri. Oliks toi se? Mä löydän aina kivaa. Hunter. Onks ne? Chargeri. Spatio, sunhan pitäis ruveta sokkotreffejä, et sä houkuttelet niin paljon porukkaa sun perääs. Se on muuten totta. Weapons over here. Ei, täällä, hei joku, kattokaa, Vaihti täällä on auto yrittänyt hirttää itsensä. Watch out. Kuka? Oho. Hei, me ollaan nyt... Auto yrittää hirttää itsensä.
Paistettu tekee sen väärin, toisen perätään. Niin. Munasta kiinni ottanut ja... Se on nyt kirjaimellisesti munan hirttänyt itsensä munista. No niin. Paisteta mikä on auto. Siitä, ottakaa Nikki ottaa mallia sitten. Paistettu kysymys kuuluu, mikä on auton muna? Varmaan bensakanni. Se on taas näitä elämän suuria kysymyksiä. Pako putki. Niin, mutta en mä tiedä pakoputki. Tiedätkö, jos on Olen auto. Etuvalot on sen sukuelimet. Ei, mä olen itse auto, kyllä mä tiedän mikä. Healing. Entä jos Cover me. tää oli dokumentti joskus, oliks 4. dokumentti oli näistä ihmisistä, jotka rakasti autoja niin paljon, että ne vähän rakasti niitä liikaa. If you know what I mean. Nyt oikeesti. Nyt menee vähän. Täällä on boomeri. Coachin tyttöystävä räjähti. Hei! Mä oon vähän ilkeetä tuulella. Sä olet edelleen normaalilla tuulella. Mutta ei Ui! Ai! Ai! Ai. Joo, tää on sokkelo. Kato ylöspäin, mistä tulee, mistä ei. Kattokaa ylöspäin. Noniin. Hirmu Hei, kato! Isoveli katsoo. Mähän sanoin, että isoveli katsoo meitä. Mä oon kattonut meitä tän koko viimeisen pelin aikana. Se on mun hiili. Se on Mun. mun. Ei! Defib unit here. Mä otan divuleita. Eikö mä otan meidän? Hei, täällä on bensakanisteri. Ottakaa joku Kukaan ei muu. tykkää bensasta. Sähän oot auto, sun pitäis tykätä. Mä tykkään vihreästä bensasta. Nyt mutta bensaahan sekin on. Hei, kato taas iso silmä. Iso silmä, kun iso veli. Täällä oli Ei, se hauli. automaattihauli. Ei älkää tipuuttako mua. I don't wanna. Automaattihaulkko tekee gutaa. Auto, sehän on minun, kun se on auton maatti. Hauli. Kuka suunnitteli tän paikan ihan oikeesti? Täällä on hälytyksiä, älkää tiputtako tauluja. Se, joka tiputtaa tauluun, niin mä ammun sen maihin. Blue. Ei, meidän pitää varmaan valita joku noista. Ei, pitää mennä. Aikona joo. Flame! Ui ei! Ei! Mä en halunnut näin isoa sakkopreppejä! Ei mekään voittaa! Ahdista! Ei! Oi. Nyt ois Papio pukumaassa. Mä haluun elevaattoriin. Oho. No mähän blokkaan nää tähän. Mä en ota ite damagea. Ai! Hei, mulla on itse... Eiku, ottiko kukaan niitä sähkövimpaimia? Mulla on Eiks- depilaattori. Nyt paroni oikeesti! Jaksaanko auttaa? Au. Missä niitä zombeja on? No Saunalahdelta ne tulee. Adrenaline shot here. Auta se ylös. Älkää tehkö sitä mitä ei saa tehdä. Flame teki se. Perhe Noniin. tulee autoa. Oikeesti niin. Mä otan pippelipommi, ei kun pipepommi. Tää on medkittejä hyvät. Ei, täällä on mun ystäviä. Katsokee. Tässä on Pertti. Voi ei. Tässä on Patrik. Minä Jätkät! taidan vaan juosta. Tarvitset apua mukaan siellä. 167 pojat. Ja nyt köysi loppu tuolta. Nyt vaan juostaan.
Hei Vreni, ota tosta adrenaliini. You can have this. Jätkät sooloilee. Ei, me kyllä ihan duoillaan. Ota epärisä. Ai kiitos. Ei kato, se tippui. Se ei hirttäytyminen epäonnistu. Täällä oli yksi bensakani. Tossa on paroni yksi bensakanisteri. Joo. Ei huomasitteko, että se auto tippuu, eli sen hirttäytyminen se epäonnistu. Mulla on tuo jo. 1567, 1567. Mä halusin tän aseen juuri. Jossa on chargeria monta. Leroy meni pieleen. Se halus minut! Se tulee muutakin. Se tulee muutama muukin superässä. Kattokaa nyt, mitä on ihan... 1567. 1567. Tää laittaa... Ei, Ei! tää on just se, mistä mä puhuin. 1567. Parkour! Tää on just se kohta, mistä mä puhuin. Ai mitä sä puhuit siitä? Että piti laskeutua tämmösiä juttuja. Ei tää on hankala edes. Ei olekaan, niin sä osaat sen tehdä. Me ei ees pitänyt ottaa spatio mukaan. Hei, autoja tippuu, varokaa. Oho, katos autoja. Siellä on 9 autoa yrittänyt. Perkele. Houston, we have a problem. Menkää vaalas, menkää vaalas. Voi Jeesus. Minulla on vielä bensakanisteri päällä. Did this seem like a good idea to you at some time? Aina loppuu miehen kesken. Zombie tulossa alas. Noin nyt. Onhan meillä aina noin. Ei zombea. Mä jo katsoin, että toi yksi olisi ollut Please, taas. get up. You're gonna be fine. Come on, come on. Could use a hand over here. Somebody wanna lend me a hand here? Osaaks mä autan sut putoamaan helpommin? Ei mitään hittoa. Zombi tiputti mut. Tulkee. Oh, give me some help. Ette te kerkeä, ne tiputtaa mut. En mäkään osaa. Help! Mitä? Tää! Okei, paroni. Paroni, sä et osaa parkourata. No ku zombi. Osaan parkourata, mutta ilman zombeja. Wanna lend me a hand here? Zombit auttaa sua, ne on sun mukanas. First aid here. Niin ne joo. Adrenaline shot here. Tiesitkö hän hauskan asian? Nyt on komein ja kaunein jäljellä, tiesitkö sitä puhua? Anteeksi? Komein ja kaunein on jäljellä. Jaha. Eikö tossa sama asia? Ei ole. Toinen on mies, toinen on nainen. Tiesitkö, että zombien kumpaaminen on nytten kanonia? Okei, pistä koodista. Se oli se 1, 5, 6, 7. 6, 7. Nick! Hyi! Toi oli oikeesti joku deja vu-elämys. Lesbians. We almost didn't make it. Sokkotreffien uipentuma. Mitenkäs Patio on aika huono tapaamaan noita zombeja? No hittoa, se houkuttaa niitä peräänsä kuin mikä tahansa. Varmasti kun on horde päällä, niin varmasti kuolleena pystyy ampumaan monta zombia. No totta kai. Sillähän niitä tappoja hoidetaan. Ja muutenkin mulla oli sokkotreffit käynnissä. Aa. Kuolettavat semmoiset. No minkäs poikku jätkä saamari houkuttelee kauhean lauman peräänsä, kun kaikki haluaa tota ihmeen naista. Niin kato, minähän osaan kokatakki, kun mulla on paistinpannukin mukana. Paitsi jotkut niistä on miettinyt, mitä helvettiä sä teet keittiön ulkopuolella. Niin. No se on suihkussa. Ovi auki. On suihku. Dum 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 dum. Hei, Missä Kaksi bensakanisteri? 2 henkilöä samassa kylvyssä. Nää. YOLO swag. Hashtag. Hashtag aka. Mä jo katon, että mä olin jäi liian lyhyet. Okei. Hemmetti, tämä hyppääminen on työlästä. Ai luu HP-sellä.
Harmi vaan, että mä annan Baronille mun pärinäpiikin. Tää nyt, ei! Ai! Ui! Voitteko tänä ostaa sitä alhaalta minulta? En mä pysty auttamaan sua. Ei! Hei, me pitää kuolettavat sokkotressiä siinä lopussa. Kun kaikki ihan, ei kukaan ihan... Ai! Ei mitään hemmettiä! Irti minusta! Oh, sweet Jesus, you shot me. Älkää koskeko mun nakkaani. We might need these back. Ow! Hey! Bensakanisteri. First aid here. Hunter! Gotta reload. First aid. Kylläpäs näitä kiimaisia hunttereita riittää. Mäpäs vielä jätän. Coach! Ai. Oh shit. Shit. Watch it! Tää on nyt rovista. Annas kun hieron sinua hetkisen. Here. Kato nyt näin kesken hiilaamisenkin lähettelee. Anna kun hieron sun jalkaas. Varokee noita. Talking about. Ammo here. Kai ne ilmainen hierontarikkeet tapaa. Hey, everybody grab some incendiary Oikein, ammo. ensiksi sä hierot ja sitten sä annat tuliräjähteitä. Se on sitten se toistava koskema. No se selittää, että miksi me puhuttiin koiran. Some people just wanna watch the world burn. Oh man! Ei! Taulu. The damn thing! Spatio, mä taisin saada Help, I'm carrying you. Get up! Spatio, mä taisin saada kilpailijan. Reloading! Eikö sä pääse pois sieltä? Joo, totta! Mä oon vähän häiritsevässä paikassa. Help, help! Sulla on ainakin hyvät visiot tällä hetkellä. Mitä mä oon sun haarojen välissä? Oho. Thanks. Help, help! Etkö sä yrittänyt epätoivosta 6-9? Hyi, täällä oli. Paitsi tuossa Chargerissa tuli mun yksi kilpailija näköjään äsken. Siinä vaiheessa. Epätoivoinen kilpailija. Okei. Siellä oli aito. Hei, auttakaa, jos te näette mut jo. Jaksetaanko me pelastaa sitä? Ei oo taas olileikkejä. Täällä on sitten näitä punaisia tauluja. Kato mihin ammutte. Hey, I'm reloading. Nasty. Oh, dude. Hey, seriously? Hei Spatio, nyt on sun vuoro hieroa minua. No, mennä. Shit. Gotta Kiitos. keep moving so I can heal you. Ei! Stop it! Knock, knock. Motherfuckers. Typikai ei. No niin. Kato sitä.
Kaveri vaan roikkuu. Voi juma ihan oikeesti! Incoming! Juoskaa. Tulkaa tänne! Täällä on kumminkin jotain. Hei, täällä on iso tynnyri. Hei, täällä on bensakanisteri. Bensakanisteri, kuka haluaa? Hei, täällä on noita. Oh, why is it always water? Ei tässä muuta. This is gonna be great. That just getting mad. No se oli nopeeta. Se on hyvä, kun mun Eikä maakopas. täältä löydy sitten mitään jännää tästä. Eikö tää ookin hyvä yhdistelmä niin kuin M60 ja tulikuudit? Ei. No haista veesi. Haista WC. Ammo here. Not playing now. Somebody shot me. En tiedä, mutta mä... Motori! Ei! 4 HP:ta! I'm down. Noniin. Eiks tää maalta ennen saa, kun kerran antaa olla? Siellä meni. Mitä? Aha. Te hukutte sinne. Ei vettä. Nyt luo sille, ei hitto, ne ei hukkunutkaan. Ei mun tyttö on Nikin tyttö enemmän, koska Nick on enemmän sen perässä. Siis mitenkä tätä pääsee pois? Näin. En oo vaan liitin sieltä. Mä oon muuten kuollut! Leroy! Hyvä, nää ei liitin muuta. Tarvitaan. Mä oon julis. Ei, haluuko joku ampua? Pistä se hälytys pois päältä. Mä yritän, mut kun mä jumisen jossain. Noin. Who in the hell shot me? Chainsaw Naiselle here. moottori saa... Oi, nainen moottorissa hakaa. Nyt on ongelma. Ja se ei oo keittiössä vielä. No ei sekä hitsongelma olla ikinä ollutkaan. Se on vaan se, että tuo naista ei kannata suututtaa. Mulla on 4 HP:ta. Mulla on tasan tarkalleen 4 HP. 2 HP. No muakin 2. 1 HP. Mä en tiedäkään, että se oli kuolemaisillaan. Mä sanoin sen kahdesti. Sitten mä oon kuuro. Jos Teabaggikää se. näyttää niin tyhmältä. Näkisittepä vielä tuo Jokoritonan anima tai hahmolla vielä tuo sama. Joo, me ollaan vähän niinkun... Mä menen... Tuuletin! Whee! Smokeri denied sinun tuulettimeen kanssa pelleilemisen. Okei, ei helvetin. Ei oo totta. Näinkö? Reloading. Oh, what the fuck? Okei. Onko se näin, miten kuupataan zombeja? Mä en tonne alas. Jos meidän pitää mennä tonne alas, niin Ebin. Chest paddles here. Oi oi, Chest paddles. Tää me pääsette vielä elvyttämään minut vielä. tilaisuuteni on tullut. Siinä on kyllä lojaalinen koira. Ei saa! Et nyt pentele. Pretty torn up. Here we go. Okei, Have to learn to take care of yourself. okei, tää on nyt se juttu, kun nyt Nick todellakin suuttui, koska kilpailija. Work, damn it.
Herää! Älä kuole, vaan herää. Kolmas toden sanoo. Flame vetää täällä sooloa. Vetää. Minä näin. Oho! Keskellä valoa näin. Tää on niinku ihan selvästi. Siinä lähti Hello HP. guys! Mä katon Siinä tätä lähti ikkunasta. HP. Mä katon tätä ikkunasta. Et kai sä kanna kaunaa. Sillä on moottorista. Apua. Apua. What? Okei. Missä Big Brother? Spati. Voi ei. Mitenkä tästä? Linjaa. Ai. Mä en osaa väistellä. We have guns here. Joo. Pum pum. Äkkiä vaan kaikki läpi. Mä kuolen. I'm down. Mä kuolin. Use some help over here. Ja se on. Love of God, Hetkonen, someone tuleeko ne help me. takaisin? Get your ass over here and help me. Everything Ei nyt sentään. Don't worry about me. good as new. Get your ass over here and help me. Thanks. Relax. Älkää ampuko sinne vielä. Thanks. I'm reloading. There's a big Ison gun. miehen ase ottaa mukaan. Se pitää. Cover me. I'm gonna patch myself up. Noi tuulettimet on aika Täällä on healthia ja deflit. Mä haluun. Minä herätän. Leimi tekee sen jo. Mä tykkään. Mikä sellainen siinäkin ihottaa? Eikö Pitää niin vaihtaa niitä mukaan? asetta. Pieni hetki. Tuossa. Hei! Oi vitsi, mä olisin ottanut sen. Niin sä olisit saanut tuon M60. Spatia pölli mun ase. Niin, mutta mä olisin vaan vapannut sen tossa äsken. No käydään nettiin aseita nopeesti tuolta. Tää on aseita. Ei ole. Täällä on granuheitin. Täällä on granuheitin. Tuottaa. Minä haluan sen. Heitin. On. Wow! Se on. Miksi musta tuntuu siltä, että mä en saa koskaan tota kai? Mä en se haluu tän, no. Ota se maasta. Mä en vielä käyttänyt sitä. Kavi paroni. Ota aseesi. Joo. Otta kerran ja ammu mitä. Nyt tulee moottorilla. Ennen bensakanisteri. Mitä? Ja kun tässä oli zombi, mä ammuin jalka, niin se lentyi tonne. Tästä tulee hauska. Oi. Stop, guys. I have to heal. Miks meillä kaikille on nää Oi. sähköpolvia? Ooh, all better now. Varkaa tota. Täältä tulee pari tankkia. Entä jos me hypätään vaan tähän näin? Ei mun päälle. Ai. I cannot believe that you just shot me. Spatiopää hitti moottorisahalla ison körjylään. Kato, se on naisen ainoa turva moottorissa. Tänne vaan. Sen takia Texasin moottorisahajakin jouduttiin pikkusen sensuroimaan, kun siihen laitettiin mies se naisen. Chargeri luuli olevansa tankki. Mutta loppumaan tunkasta paukut, mulla ei muuta kuin pistooli. Kato mikä mulla on kädessä. Voi vittu. Katso sitä, löysin utsin. Ammo. Tähän se pitää tehdä. Hei! Varo, sä oot kuollut siihen. Moro.
Ei. Hei, pois tieltä. Pois siitä. Oi. Y'all got to stop shooting me. Mitä se tekee? En tiedä. Oho. Ei. Kato, mä liekehdin. Ei. Mitä tapahtuu? Mä pärisen. Mitä tapahtuu? On katossa kiinni. Aha. Get ready. Oi, kato. Mä oon turvassa täällä. Kaikki syttyy tulee. Huomatteko te kaikki syttyy tulee? No mä lyön tätä alhaalta niitä. Smoker. Evin, kaikki syttyy tulee. Look out. Ei. Näettekö tuon muuten missä mä oon? Joo. Mä uskon, että mä oon jumissa. Mä pärisen ja kyllä kaikki tulee. Ai katos. Tapa itses. En pysty. Mä ammun teitä. Ampunut. Ei hetkinen, mä voin kurkistaa. Oi. Tankki pahaa. Mä sytytin Tekemään auta. Two tanks. Mitä helvetti sitten tappaa itse? Koska mä ammun tästä seinän läpi sitä tankkia. No, sä jäät kuitenkin sinne jumiin taas. Jää. Oi juma. Oi jumaketta. Oi jumaketta. Smokeri kautta. Varo smokeria. Se on vielä elossa. Vi. Oi ei. Aho. Tää pitkää kestää. Tässäkin et olis hionnut itses. Sen takia. Ei tää mene koskaan läpi, koska... Ei tässä restarnaa, koska ei tää restarttaa, koska oot elossa. Tapannu itses. Okei. Sitten ei tee panoksia niin. Sitten ei tee edes panoksia, sitten fuck. Mä silti pärisen. Juu, musta tuntuu, että tää ei riitä nää pano. Eikö nyt No jo? mitä mä sanoin? Ei, kyllä se riittää. Jaa, no onneksi, koska kuseessa ollut silloin. Mähän sanoin, että ei kannata mennä tonne. Näin minä voinut tietää. Se näkee, kun se sulkeutui jo heti, niin... Joo, mulla on Viimeinen 1 HP nyt. Nyt ammutaan kattaa. Okei, en näe. Oi se on. Better have been an accident. Lopeta nyt se granaattipeittinen ampuminen. Mä luulin, että se tankki oli vielä elossa. Kaikki reikään. Täällä on tippuminen. No oliko pakko, kun mulla oli jo entuudestaan reikä? Mene muualle. Memoirs Patio, sä oot Mene muualle. Niin. Grabbing the club. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ei ole, Joo. onko tää nyt sitten vika? Tää pitäis olla vikaken. Kyllä. Yes! Vika!
Oikeesti me jonnekin spatiin ja sä oot ihan pärinöissä. Se oli yllättävän hiljaa kumminkin. Kun se kaikki se pikkusen masensi se ajatus, että piti aloittaa tuo kolmonen piti aloittaa lähestulkoon itse asiassa se alkoi alusta, me oltiin ihan loppusuoralla. Niin pikkusen masensi se Pekka ajatus. Niin, joku meni sinne hissiin. Miksi sä Spatio menit sinne hissiin? Miksi sinä menit sinne hissiin? Se, hiljaa! Missä se Flame on? Hiljaa. Miksi naisia aina syytetään? Miksi tänne suihku koska ne kuuluu keittiöön, sä oot nyt keittiössä. Hei. Sun vika. Hei, jätkät, täällä on 4 suihkua täällä turvahuoneessa. Niin. Joukkosuihku. Täällä on aseita. Aseita. Moottorisaha. Täällä on täältä saa valita ihan mitä haluaa. Mä otan hyödyt. AK, kyllä. Ota hunting rifle. Otan tämän. Otan Aika laimea paikka, kun ei saa niitä... Sano nyt niitä tähtäimiä. Niitä. No noin, se oli moottorisaha. Kaikillahan meillä on moottorisaha. Hei, numero muistiin. 2584. Tuolla. Oota pikku hetki piste. Naisten muistilla pistetään 2, 5, 6, 9. Joo. Me pärjätään sillä. Mulla on 2, 4, 5, 8. Spatio vitsailee, tiedät kyllä. Sorry. Naisen muisti ei oo täydellinen. Okay, that better have been an accident. Toi ehkä auttoi. Laita golfmailalla päähän, niin se parantaa muistia. Mihin teillä toivekka tässä? Meillä on omat... Hetkinen, mitä sitä kutsutaan? Omat sauhuttelut on täällä käynnissä. Smoke weed every day. Oh hell, more water. More war, man. More water. More. Ei se Louis! Älkää painako sitä nappista. Oh my... Louis! No! Missä ne pillerit on? Kattokaa kattoo muuten. Kattokaa kattoo. Francis, no! Täällä on muuten täällä on tuo... Francis! Täällä on toinen niistä selitystä. Ei missä... Defib unit here. Missä on Zoe? Missä Louis? Täällä on Louis. Chest paddles here. Got Louis. Haha, Louis. Missä on Zoe? Zoe, no! Paino nappi. Täällä on Francis. God damn it, Zoe, Missä sulla no! lukee 30 taululla nyt? Missä se Vietnamin sodan veteraani on? Täällä on Francis. Sehän kuoli aikoja sitten. Bill kuoli aikoja sitten. Hetkonen, pitääkö meidän tehdä jotain? Kestää. Tuossa menee sekunti aika, mutta... Älkää seisoko noitten päällä, kun katsotte ylös ennen päin tippuvia juttuja. Mä huomasin, ite katos. Mikä me otetaan täältä? Ei tää on joku hunteri. Se on aika noili. Ei! Ja laturi. Minä olen kertoa tämän kohtaan. Vähän liiankin monta kertaa. Taas radiopillerit. Ai! Au! Reloading here.
Tankki. Helpoin tankki forever. Oho. Not again! Minä en näe. Watch it! Mulla loppu bensa. Moottorista loppu bensa, auttakee. Musta tuntuu siltä, että meidän pitää tehdä jotain, että tämä huippu. Ei kun täällä on tuo aika just tulla. Tää on vähän niinku waveja tulee, kato lisää. Niin, mutta kun näette, koska tämä wave on. Tulla on tuo aikataulu. Reloading! Tuolla taulussa on tuo aika. Mut se on aika tähän näihin juttuihin, se on aika näihin. Niin tulee joo. Jos ne pitäis aueta sitten ajallaan. Rocket Charger. Reloading! Grabbing a shot. Pillerit naamaan. Mä teen tällaisen. God dang it. Oh no. Patio, kannattaa varoa. Ei tipu. Tietysti joku tonne tulee tollanen. Healing! Cover me! Tsaki! Hei, minkä näistä kolmesta tuo haluatte? Pipe Bombi, se iso ase vai sitten Health Pack? Auttakaa mut ylös. Ota vaikka kun maakokka. Get up! Tää? Maakokka. Mikä matukkaa? Noniin. Unohda, nyt juostaan. Oi! Rescue has arrived, get the ball! Mulla on ihan vähän hoopata, voitko joku hiilata mua? Heads up! Reloading! Unohdetaan. Coach! Out again. Oh fuck. Okei. Noniin. Ei oo totta. Hetkonen, mistä tästä pitää oikein mennä? Ei kun teidän pitää varmaan Paina odottaa. nappia! Paina nappia. Someone just shot me! Menkää ne äkkiä niille putkille. Oros Tapio. Boys! I'm down! Help! Oi vitsi. Koodi. Ulkopuolelle. Mene! Ei! Ei hitto. Korvit sulkeutuu.
Big Brother. Onks tää niinku se bad endingi, että me ei voida paeta, se kaikki alkaa alusta? In memories was baby. Toi näytti semmoisen, kato, kun mä olin tuossa viimeisessä putkella, mikä vie ulos, mutta se portti sulkee, jos mä menin tonne, niin se vei suoraan sinne alkuun. Se on pelkkää, tää on niinku pelkkää ympyrää meno, ei täältä pois pääse. Aivan. No niin, hyvä se loppu. Mut joo, nopea arvostelu 1-5. 4,5/5. Joo. 4/5 ei massalla. 4. Mä sanoisin, että 5/5, koska koiran liha. Nyt oikeesti. Just hei, nyt oikeesti. Hei, huomaatteko, kello oli vähiten Friendifieria. En huomannut. Oliko se taas sä? Miksi mulla oli vain 9% tuota? Kenellä on eniten headshotteja? Kato kuka osaa tähdätä. Niin, minä. Ei vaan minä, koska mulla oli parempi osumatarkkuus. Niin, sä mulla oot- oli sä- se headshot-tarkkuus parempi. Joo, mutta se ei tarkoita siitä, että saisi parempi tähtäimää. Tarkoittaa, hiljaa! Mut joo, mä oon tosiaan Spatio, jos haluatte nähdä lisää hyvää matskua Gamers Test Day Clubin puolelta, niin tilatkaa.